tämmöinen vanha konesilta vaaka. Siis tosi vanha. Ja tää toimii vielä. Kattokaa tätä mittarimaastoa. Toimii vielä. Siistii. No, mä voin nyt samalla esitellä muutenkin tätä. Hienot piirustukset seinissä, mutta tää on tämmönen oikee siis tämmönen romumiljöö. Täällä on kaikenlaista sälää niinku paljon ympäriinsä. Tää on siis kaupin entinen perunavarasto. Tämmönen place on täällä romahtanut hieman, sanoisinko. Ja tosta ei varmaan kannata kävellä. Leikkaa, että se hajoo mun alta. No, sitten täällä on, mikäs tää? Ensimmäisen luokan ruokaperunoita. 2,5 kiloa. Perunavaraston tämmönen perunapussi. Otetaan se matkamuistoksi. Tässä on tämmönen iso huone. Tarkentais nyt. Täällä on ollut sitten perunan pakkausta tämmöisiin laatikoihin ilmeisesti. Tässä on tämmönen lastauskenttä. Mä viittin enempää lähteä tonne. Täällä on paljon vaarallisia nauloja sun muuta. Sitten täältä mä tulin. Tuo yksi lintu asuu tuolla, noin se koko ajan häipyy, kun mä tuun, se pelästyy mua. Täällä on sit kaikenlaista. Käydäs tuohon kamalaan ja pelästy noita lintuja. Mikäs toi on? Nää on näin. Joskus naulattu umpeen tää oli. Ei aukea enää. Näitä portaita mä sit tulin tänne, ne aika pelottavat. Nää on tämmönen lasia ja muuta erittäin mukavaa. Tässä on tää perunavaraston alakerta. Täällä on paljon sähköistysjuttuja ja muuta tämmöstä. Ja tässä on tää, mihin tää rata on tullut. Tai siis pistoraide. Tähän näin. Ja tässä on ollut lastauslaituri. Sitten tuolla on muuten jonkinlainen tommonen lastausjuttu kans, mistä on joskus laitettu ehkä perunat tonne. Tai en tiedä sen tarkemmin. Ja tähän se raide on tullut. Tästä se ratalinja on jatkanut tonne eteenpäin pitkälle. Ja tässä on ollut kans jonkinlainen lastauspiste. Tässä näin. Tuossa on lisää näitä perunalastauslaatikoita. Ja tältä sehän näyttää ulkopuolelta. Äsken missä mä kävelin, niin se oli tuolla päällä. Ja tuolla myös. Elikkä tässä on tämmönen iso lastausosio. Tommonen.